olisi kapussiino, Starbucks, kahvijuoma. Joo, eli johon siinä maistetta, minkälaista on. Ensin sitten tietysti avataan tämä. Tämä on hankala, tätä ei voi yhdellä kärjellä. Sitten saa tää pillikivi. Ja mä en yleensä tällä juo hyvin harvo. Joskus tulee juohtumaan. Päätin nyt ottaa testiin. Mimmosta mahtaa nyt olla kapussiino Starbucks? Jäi ihan vaan sitten nähtäväksi. Sitten tarvitsisi jätää pillin täältä. Noin. Valitettavasti ei nyt näy ne jahan suunnalta kameraa sillä lailla. Noin, nyt on valmista. Nyt toi valmistaa, nyt ei hittari vaan kuin juora. Eli aletaan sitten maistelemaan. Maistetaan sit. Vaikka tää on aika makea, niin tää on aika herkullinen makusta. Vähän niin kuin tai karkkii niin kuin jois. Et ehdottomasti siellä on oikein hyvä, et ei tässä kyllä oikein tuoda mieleen, että olisi mitään kahvejuomaa. Voin kyllä suositella ehdottomasti, hyvää on. Joo, ehdottomasti voin suositella. Parempaa kuin ressamokka. Ehdottomasti. 5/5. Marko heitä suosittelee. Ehdottomasti.